Olipa rankka työpäivä. Mitä? Onnittelut, olet päässyt tähän peliin mukaan. Onnittelut. Tule kotisi eteen 12.00. Hää? Nyt tuli voi johtaa, mutta pitäisikö laittaa, että... No... Mistä ei mulle sanaa? What the fuck? Siis en mä kuulu olla täällä. Slay, slay, slay. Slay, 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 slay. I'm a legend, Thanos! I like you. Slay, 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 slay. Pelaajat. Ensimmäinen peli alkaa minuutin kuluttua. Saatte päättää, tuletteko ensimmäisten vai viimeisten joukossa. Mitä hittoa, bro? Slay. Slay, slay. Ensimmäinen peli alkaa. Oi helvetti mun selkä! Oi helvetti mun selkä! Pitää tehdä. Tää on kyllä aika jännä paikka. On varmaan nukkumaan meno aika. Nyt perkele ne valot pois päältä! Nyt on tarvitse sun aika mennä nukkumaan. Ai niin vai? Nyt mulla on semmonen juttu, että mä oon säästellyt tätä jonkun aikaa. Edessäni on tyynyjä. Jos tyynistä kuuluu selkeästi piip ääni, häviätte pelin. Woo! Let's go! Otin kutu, mä oon Toti-julkit, mulla on Kykteula ja YouTubetta. Haluat tätä nimmalin? Hyppää! Okei! Okay. Piip! Sä eikö? Ei hätää, Brody. Ah! Piip! On hyvä tuote. Kiitos todella paljon. Et vaan, purtan vaan. Kolmas peli on sota. Peli alkaa nyt. Jäi. Kräkki. Mitä Thanos pikkupaju? Menikö hyvin lukio? Miten sulla meni? Mikä? Lukio. Ihan hyvin, mutta arvaa mikä? Nää. Kutsu! Joo! Let's go! Thanos, tuu tänne ennen kuin mennään puolelle. Mitä pikkumummo haluu, hä? Please, ei. Mä voin tästä 50 peliä nää. Ajat. Olette päässeet kaikki pelit läpi ja teitä on enää 2. Onnittelut Kasper ja Eila mumma. Viimeinen kierros ratkaisee. Tämä on kaksintaistelu. Peli alkaa nyt. Loppui mun kaveri Thanokseen! Häh? Vaipa! Tiedäks mä? Sä oot seuraava. Ei! Ei toi Tiedäks mä? Slay.
slay, slay. No kiitos, kiitos. Mä voitin. Slay, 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 slay. Woo! Heistä sinä, Mursu.